Mä oon Lumi ja tällä videolla mä kerron sulle, millä 5 eri tavalla Raamattu on vaikuttanut mun hyvinvointiin ja miten se voi myös vaikuttaa sinunkin hyvinvointiin. Hyvinvointiin vaikuttava asia numero 1 minulla on se, että Raamatun lukeminen on vähentänyt ahdistusta. Tästä on itse asiassa tehty semmoinen amerikkalainen tutkimuskin, johon osallistuu 100 000 ihmistä. Ja siinä todettiin, että kun Raamattua lukee 4 kertaa viikossa tai useammin, niin sillä on kaikista parhaimmat hyvinvointivaikutukset. Itse voin todeta, että se Raamatun lukeminen on vähän niin kuin lääkettä siihen ahdistukseen. Se ei poista sitä todellakaan, ainakaan mun tapauksessa kokonaan, mutta mä huomaan heti, että jos mä en ole lukenut Raamattua, niin sitten kaikki semmoiset asiat, mitä maailmassa tapahtuu, niin sitten ne vaikuttaa paljon isommilta ja kauheammilta kuin mitä sitten, kun mä muistan siirtää katseeni Raamattuun ja sitä kautta Jumalaan, niin sitten ne kaikki asiat tavallaan asettuu sopiviin niin kuin mittasuhteisiin. Raamatussa on itse asiassa aika paljon kohtia, jotka nimenomaan puhuu tähän ihmisen ahdistukseen. Ja yksi, joka tulee mulle aina mieleen silloin, kun mua ahdistaa, on Filippiläiskirjeestä. Iloitkaa aina Herrassa. Sanon vielä kerran, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on jo lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten tämä jatkuu vielä, että lopuksi veljet, ajatelkaa kaikkea, mikä on totta, mikä on kunnioitettavaa, mikä oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja kaunista, mikä vain on hyvää ja ansaitsee kiitoksen. Erityisesti toi, että ajatelkaa kaikkea, mikä on totta. Monesti ne asiat, mistä mä oon ainakin ahdistunut, niin ne liittyy semmoisiin juttuihin, mitkä ei tässä minun tilanteessani juuri nyt edes ole tavallaan totta. Siis joku uutinen, minkä mä oon kuullut, se on totta, se on tapahtunut jossain maailmalla, mutta tässä huoneessa, missä mä just niin kuin oon, niin ei tässä ole mitään ahdistavaa. Niin tavallaan jos mä niin kuin siirrän sen ajatuksen sitten siihen, missä mä oikeasti oon, eli samaa mitä joku mindfulnesskin opettaa, että keskitytään niin kuin siihen omaan hetkeen, missä sä juuri nyt olet. Yksi asia, minkä mä oon kanssa oppinut, en muista mistä mä sen kuulin, mutta se oli näin, että jos me tunnetaan ahdistusta, niin se on vähän niin kuin viesti Jumalalta, Pyhältä Hengeltä, joka meissä elää, rukoilla. Niin kuin tässä Filippiläiskirjassa sanottiinkin, että älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen taivaallisen isänne tietoon. Eli sen sijaan, että alkaa panikoimaan sitä, mitä maailmalla tapahtuu, niin voikin liittää kädet yhteen ja viedä se asia Jumalalle. Rukoilla jonkun toisen puolesta. Rukoilla niiden ihmisten puolesta, joita se kauhea uutinen koskettaa erityisesti. Ja tietysti aina voi rukoilla myös rauhaa itselleen, niin kuin tuossa sanottiin. Silloin kun me rukoillaan ja anotaan ja pyydetään, niin silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee meidän sydämemme ja ajatuksemme. Toinen asia, mikä on vaikuttanut mun hyvinvointiin ja mikä voi myös sun hyvinvointiin vaikuttaa, kun sä luet Raamattua, on se, että se antaa rohkeutta. Raamatussa monesti käytetään tämmöistä termiä kuin Jumalan pelko. Ja se voi kuulostaa vähän semmoiselta erikoiselta, että miksi meidän pitää pelätä Jumalaa, että eikö Jumala ole muka niin kuin rakastavaa ja kaikkea tämmöistä. Esimerkiksi sananlaskujen kirjassa sanotaan, Herran pelko on tiedon perusta, vain hullu halveksii viisautta ja opetusta. Joo, voi olla vähän hassua ajatella, että miten Herran pelko ja rohkeus liittyy toisiinsa, mutta se on vähän niin kuin näin, että joko mä pelkään ihmisiä, tai sitten mä pelkään Jumalaa. Jos mä pelkään ihmisiä enemmän, niin minulla ainakin se näyttäytyy silleen, että minä haluan miellyttää ihmisiä. Siitä kumpuaa se semmoinen miellyttämisen halu, kun pelkää sitä, että mitähän noin muut musta ajattelee, niin silloinhan mä yritän sopeutua siihen, mitä mä haluan, että ne minusta ajattelee. Mä yritän sopeutua heidän sääntöihin ja toiveisiin ja muuhun. Silloin kun mä taas pelkään enemmän Jumalaa,
niin silloin mä pyrin miellyttämään Jumalaa enemmän kuin ihmisiä. Se on niin kuin jompikumpi. Toki joskus voi olla niin, että kun mä pyrin teoillani miellyttämään Jumalaa esimerkiksi antamalla anteeksi, niin kuin meille Raamatussa opetetaan, että Jumala haluaa, että me annetaan toisillemme anteeksi, niin kyllähän se varmasti miellyttää myös jotakin ihmistä. Ne ei niin kuin sulje automaattisesti toisiaan pois, mutta se prioriteetti pitäisi olla niin, että Jumala ensin, sitten ne ihmiset. Mulla se on aikaisemmin ollut ihmiset, ja en mä edes tiennyt, mitä Jumala on niin kuin halunnut minulta, koska en mä ole lukenut Raamattua. Mutta kun mä oon lukenut Raamattua, niin mä oon oppinut, että ahaa, tämmöisiä juttuja Jumala haluaa. Ja mä oon kuullut ton termin Jumalan pelko, Herran pelko monta kertaa, ja pikkuhiljaa se on iskostunut mun päähän, että okei, niin. Kun mä pelkään Jumalaa enemmän, eli mä pelkään, kunnioitan, arvostan, toivon, että hän on tyytyväinen minuun, tämän tyyppisiä ajatuksia. Kun nämä ajatukset kohdistuu Jumalaan, silloin mä haluan enemmän just lukea Raamattua, ja kun mä luen Raamattua, mä huomaan, että itse asiassa aika usein ihmiset on joutunut ongelmiin, kun niitä ei ole kiinnostanut, mitä Jumala ajattelee, kun on ollut silleen, että meitä kiinnostaa mieluummin, mitä ihmiset ajattelee. Esimerkiksi Raamatussa kerrotaan Pontius Pilatuksesta, jonka luo Jeesus vietiin just ennen kuin Jeesus ristiinnaulittiin, ja siinä Pontius Pilatus sitten päätti, että vaikka hän näki, että Jeesus ei ollut tehnyt mitään väärää, ja hän sanoo sen siinä, niin hän totesi, että kun nämä ihmiset haluaa, että mä niin kun tapataan tämän Jeesuksen, niin mä teen mieluummin sen, mitä nämä ihmiset haluaa. Eli se Pilatus valitsi mieluummin miellyttää ihmisiä, kuin etsiä niin kuin Jumalan tahtoa ja miellyttää Jumalaa. Se oli aika huono valinta. Kun mä oon ollut kiinni Raamatussa enemmän, niin mä oon tajunnut sen, miten ajasta aikaan se Jumalan sana on se sama, ja miten ajasta aikaan ihmiset aina kapinoi sitä vastaan. Se on meidän siinä syntiluonteessa, että me vaan halutaan tehdä asiat omalla tavallamme. Ja se on johtanut mut ainakin siihen, että mä oon päättänyt, että mä haluan noudattaa mieluummin Jumalan tahtoa, vaikka se olisikin joskus päinvastasta kuin ihmisten tahto tai vallitsevan kulttuurin tahto. Eli mulle se rohkeus tarkoittaa sitä, että mä en niin paljon enää välitä siitä, mitä ihmiset ajattelee, vaan se mun prioriteetti on miellyttää Jumalaa ja toimia sen mukaisesti, miten minä rukouksen kautta, Raamattua lukemalla ymmärrän, että Jumala tahtoo mun toimivan, vaikka mä välillä joutuisinkin toimimaan vastoin vallitsevia kulttuurisia suuntauksia. Ja jonkun mukaan siis Raamatussa lukee 365 kertaa, älä pelkää. Että Jumala tietää sen meidän taipumuksen pelätä, kun me nähdään kaiken näköisiä asioita. Me helposti ajatellaan, että ne meidän vallitsevat olosuhteet on pahempia ja suurempia kuin mitä Jumala. Vaikka Jumala jatkuvasti yrittää sitten näyttää meille, että hei, hän on itse asiassa kaikista suurin. Ja se on niinku se, mikä myös valaa sitä rohkeutta pikkuhiljaa muuhun, kun mä oon lukenut Raamattua eteenpäin. Kolmas minun hyvinvointiini vaikuttanut asia, kun mä oon lukenut Raamattua, on se, että siis mun ajankäyttö on tehostunut. Mä käytän paljon vähemmän aikaa kaiken näköiseen turhaan, mihin mä oon aikaisemmin käyttänyt siis ihan hirveästi aikaa. Toki tähän on varmasti vaikuttanut myös se, että mä oon äiti, joten mä en oikein ehdi käyttää aikaa niin paljon johonkin telkkarin kattelemiseen, mutta kyllä mä katoin kaiken näköisiä roskaohjelmia niin kuin äidiksikin tultuani. Mutta se, mikä on oikeasti vienyt ne roskaohjelmat pois, on Raamatun lukeminen. Mun suosikkeja oli siis reality-ohjelmat, kaikki sellaiset romantiikkarealityt, sellaiset, missä oli rikkaita ihmisiä, jotka juorus ja tappeli keskenään. Siis mä niin rakastin katsoa näitä ohjelmia, ja joku osa mussa vieläkin vähän ikävöi niitä, koska ne on jotenkin kauhean viihdyttäviä. Mutta mulle kävi niin, että mä siis 2 peräkkäisenä keväänä paastosin omista houkutuksistani, jotka oli just näitä siis telkkariohjelmien kattominen. Ja sen sijaan, kun siitä vapautui sitä aikaa, niin mä sitten aloin kuuntelemaan saarnoja ja sitten katsomaan ja kuuntelemaan semmoisia niin kuin kristillisiä podcasteja. Ja yksi asia, mistä mä paastosin myös, se oli kaikista vaikein, Harry Potter. Mä oon
niin suuri Harry Potter-fani. Ja mä en sano, että Harry Potter olisi jotenkin automaattisesti huono, ja myös itse asiassa kaikki nämä, että kristityt saa kuluttaa kulttuuria ja viihdettä. Meitä ei kielletä, mutta se, minkä mä tajusin, oli se, miten paljon aikaa se vie. Vaikka sekin, että mä kuuntelin Harry Potter-äänikirjoja aina, kun mä kävin kävelyllä koiran kanssa. Mä vaihdoin sen silloin, kun mä paastosin, niin mä vaihdoin sen saarnojen kuuntelemiseen tai kristillisten podcastien kuuntelemiseen. Ja sen sijaan, että mä ruokin itseäni semmoisella mukavilla kivoilla fiktiojutuilla, missä vaan paetaan tästä todellisuudesta, niin mä ruokinkin itseäni ikuisilla totuuksilla, jotka on ollut yli 2000 vuotta jo olemassa. Jostain mä kuulin tai luin, että jos me täytetään meidän ajatuksemme ja meidän mielemme semmoisilla asioilla, jotka juhlii syntiä, niin se vie tilaa siltä meidän hengellisyydeltä. Mitä enemmän syntiä me tuputetaan itseemme, sitä vähemmän tilaa meille jää sille hengellisyydelle. Ja sitten mitä enemmän me täytetään itseämme sillä hengellisellä sisällöllä, niin sitä vähemmän meille jää sitä tilaa sit sille syntisyyden juhlimiselle ja kuluttamiselle. Sen ekan paaston jälkeen mä sitten jatkoin niillä mun vanhoilla kaavoilla, katoin taas niitä mun trashy TV-sarjoja ja kuuntelin Harry Potter-äänikirjoja aivan ihastuksissani. Sitten oli se toinen vuosi, kun mä taas paastosin, ja sen jälkeen mulla sitten jäikin päälle tämä paastosta opittu. Eli kuuntelin saarnoja, ja sitten mä totesin, että mä en kuuntele Harry Potter-äänikirjoja ennen kuin mä oon lukenut Raamatun kokonaan läpi. Ja sillä tiellä ollaan edelleen. Mä en sano, että Harry Potter olisi jotenkin väärin kristityille, mutta tässä tulee vähän se, että kuinka paljon mä sitä kulutan, verrattuna siihen, kuinka paljon mä kulutan raamattu-sisältöä. Mä tajusin, että mulla on aika paljon varaa vähentää siitä Harry Potterista, ja aika tosi paljon varaa laajentaa sitä mun raamattukulutusta. Itse asiassa Harry Potterista löytyy yksi kohta Raamatusta, joka kuuluu näin, että missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Se tarkoittaa sitä, että mihin me laitetaan paljon meidän aikaa, energiaa, rahaa, niin siellä se meidän sydän, siellä se meidän mieli, siellä meidän ajatukset, siellä ne meidän prioriteetit myös on. Haluanko mä laittaa aikaa ja rahaa Harry Potter teepaitoihin? Vai haluanko mä laittaa aikaa, rahaa, energiaa, kaiken mitä mussa on, Jumalaan? Raamatussa lukee myös, että rakasta Herraa Jumalaasi, koko sydämestäsi, koko sielustasi ja koko mielestäsi. Kuinka moni meistä pystyy oikeasti sanomaan, että me rakastetaan Jumalaa koko sydämestä, koko mielestä, koko sielusta? Ja älä ota tästä silleen paineita. Nämä on näitä havaintoja, mitä mä oon tehnyt, ja kuulostele, miten tämä sopii sun elämään. Onko sulla varaa lisätä raamattusisältöä sun elämässä? Olisiko sulla varaa vähän vähentää jotakin semmoista asiaa, mistä sä tiedät, että no sulla tulee ihan hyvä olo, mutta sä pärjäisit kyllä ilmankin sitä. Onko joku asia, mitä sä haluaisit enemmän sun elämään? Enemmän rauhaa, enemmän ymmärrystä Jumalasta. Silloin kannattaa lukea Raamattua, ainakin lisätä sen lukemista. 4. asia, mikä on vaikuttanut mun hyvinvointiin, on se, että musta on tullut kärsivällisempi. Tämä liittyy kyllä oleellisesti myös siihen, että kun on äiti, niin sitä kärsivällisyyttä saa kyllä harjoitella ihan käytännössä joka päivä. Mutta Raamattu myöskin opettaa sitä tavallaan semmoisella teoriatasolla enemmän. Ja se, mitä mä oon ainakin huomannut, on se, miten kärsivällinen Jumala on meitä kohtaan. Ja se jotenkin on inspiroinut mua siihen, että koska mä haluan olla enemmän Kristuksen kaltainen, siihen kristittyjä kutsutaan, että me seurataan Jeesusta. Ja näin ollen me tavallaan opitaan olemaan vähän niin kuin enemmän kuin hän. Niin yksi asia, mikä todella on haastanut, on tämä kärsivällisyys. Todellakin on tilanteita, jossa menee pinna katki alta aikayksikön, mutta että enemmän musta on tullut kärsivällisempi kuin ennen kuin mä luin Raamattua. Tälleen näin aktiivisesti. Kun kärsivällisyys on lisääntynyt, niin sitten on lisääntynyt myös armollisuus itseä kohtaan, toisia kohtaan.
ja nehän kulkee silleen kivasti parina. On ollut helpompi antaa anteeksi ihmisille. Samalla se on ihan mielenkiintoinen pari tämän kanssa, että mä en ole enää niin semmoinen ihmisten miellyttäjä. Ja mä myös helpommin erotan sen, että jos joku yrittää vaikka manipuloida mua. Eli nämä on mielenkiintoisia tämmöisiä vivahteita, mitä sitten on itse ainakin saanut. Yksi todella vahva esimerkki Raamatusta, jossa näkyy kärsivällisyys ja anteeksi antaminen, on se, kun Jeesus roikkuu ristillä. Ja hän sanoo, että Isä, anna heille anteeksi, he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja Jeesus sanoi näin niistä ihmisistä, jotka naulas hänet ristille. 5. asia, miten Raamatun lukeminen on vaikuttanut mun hyvinvointiin, on se, että minusta on tullut vähän palvelualttiimpi toisia ihmisiä kohtaan. Eli oikeastaan tämä on vaikuttanut sitten hyvinvointiin varmaan muiden ihmisten osalta. Toisin sanoen mä oon vähemmän itsekeskeinen. Edelleen kyllä sitä löytyy, mutta vähän vähemmän. Mua on puhutellut tosi paljon se, kun Jeesus pesee opetuslasten jalat siellä viimeisen ehtoollisen aikana tai ennen sitä. Siinä Jeesus itse, Jumala, joka on tullut ihmiseksi, niin alentaa itsensä vielä sen ajan niin kuin kaikista alhaisimpaan palvelijoiden tehtävään, pesemään niitä ihmisten likaisia jalkoja, jotka on kulkenut koko päivän siellä kaduilla haisevissa sandaaleissa ja hikisinä ja hiekkasina ja vaikka mitä. Niin Jeesus pesee ne. Hei, miten Raamattu on vaikuttanut sun hyvinvointiin? Tai jos et ole vielä lukenut sitä niin paljon, niin kirjoita kommentteihin, että miten sä toivoisit, että se vaikuttaa suhun. Kiitos, kun olit katsomassa tai kuuntelemassa. Mä toivon, että sä laitat tykkäystä tälle videolle ja otat kanavan seurantaan, koska se kertoo sitten YouTubelle, että lisää suomenkielistä raamattusisältöä halutaan nähdä. Ja jos sä oot kiinnostunut aloittamaan Raamatun lukemisen, niin tältä kanavalta löydät sitten siihen myös inspiraatiota, kun aletaan lukemaan Raamattua alusta asti kronologisessa järjestyksessä yhdessä.